Oi. Ja nätti naisihminen. Veera. Ainakin se on kaunis perse. Ismo, hei, tulitko syömään? Nää Irman ruuat, nää ihan sulaa persuksiin. No tiedetään. Kalja tänne ja heti. Pekonipasta. No just. Ja saaks mä sen perseestä? Selvä tulee. Ismo, kuule, kokeilisit sinäkin välillä jotain kondoomia? Ei. Kato, mullekin on avautunut ihan uusi maailma. Mulle ehkäisy merkitsee sitä, että 2 homoa on ristissä maahanmuuttajia päällä. Joo, noin mäkin ennen ajattelin, mutta sitten semmonen Kristo Päivinen soitti. Hienossa gourmet luostarissa. Onko sulla se ravintolan kondoomi? Joo, mä haen. Se on espanjalainen kellari. Hankkisit sinäkin vähän väriä elämääsi. Kokeile ihmeessä. Mitä helvettiä? Mä kyllä panttelen mieluummin ihan tavallisten ihmisten paikoissa, mutta kiitoksia vaan. Hei, jää mun kanssa tänne vähäksi aikaa. Mä arvostan myös rauhaa enemmän kuin jotain tähtiä. Olisitko sä sit valmis? Mut, koska mä ainakin olisin valmis sut. Mä olisin Tuli asiakkaita. Talotaikuri asiaan. Tutkin meidän arkistoja. Löysin sieltä tämmöisen. Tässä on nyt kaikkien niiden työmiesten nimet ja numerot, jotka meidän mielestä on nyt kanin ruoka. Että olepa hyvä. Joo, kiitoksia vaan oikein paljon ja näkemiin. Kato, oot ostanut itsellesi tietokoneen, kato. Joo, mä ajattelin pistää talotaikureiden koko kirjanpidon punaisen. Koska mä ainakin olisin valmis muuhunkin kuin yksin oloon. Tietysti kestää tutustuminen, mutta kyllä mä kaipaan seksipuuhia elämääni. Vittu. Mä vahingossa eksyin tommoselle palstalla. Mukava jutella joskus. Onks tää niitä semmosia seksijuttuja? Seksi? No ei. Toi on vaan semmonen pimpipalsta. Tämähän on enemmän sellainen fantasiajuttu. No ei varmaan. Ja kuka normaali ihminen ainakaan ei itselleen seuraa tietokoneella. Mitäs toi tarkoitti? Mulla. Avaas toi takalista. Niin katsotaan. Veera. Koko rahalla. Pöytänä löytyy tästä. Mutta olisiko jotain juotavaa? No ehkä lasi maito. Tai ei sittenkään. Mä odotan seuraavaista. Selvä. Näin ole hyvä. Kiitoksia. No voi helvetin. Taikuri 54. Seksiriippuvainen. Veera. Ihanaa. Herrasmies. Ja nyt sinä pidät turpas kiinni. Et kai saa mikään absolutisti. Miehet yleensä tilaa paukun silloin, kun niitä jännittää. En. Mä en ole 4 vuoteen ollut näin lähellä naista. Ja mitä sulle saisi olla? Mä oon kyllä yleensä punaviini-ihmisiä, mutta katsotaanko ensin ruokalistaa? Katsotaan. No niin, katsotaan jos nyt päästä kaupan tekoon. No, aloita sä. Mistähän tästä nyt aloittais? No, kuka sä oot? Kerro itsestäsi. Mitä sä haluat tussuus? Kaiken. Oi.